Kuka sä edes olit? Tänne sieltä. Ai. Laitetaan jalat alta. Nyt se lasso tänne. Sä et kuule kertoo yhtään kellekään yhtään mitä. Ei ihan osunut. Eipä osunut vieläkään. Joudunks mä vetää sut kylmäks, hei? Saanko mä sut tällä juoksemalla kiinni? Eihän tää nyt tästä tuu mitään. Et mene nyt mihkään. Oho! Oho! Vai niin? Retry checkpoint. Okei, uudestaan. Damn it. Hey you, get back here. You better stop right there. Stay away from me. Stop, you son of a bitch. I said stop, damn it. Okay, okay. Please, don't hurt me. You tell anyone what you saw back there? You're a dead man. You understand me? Yep. I won't tell a soul. I promise. We must arrest him. Get the hell out of here. The last thing I needed. Eipä se sen vaikeampaa sitten ollut. No ilmeisesti taas tein siitä itselleni vaikeeta. Mitä? Ei oo totta, mikä tää tyyppi on? Miten se tonne on jo menny? Ui perhana. Se pääsee kyllä hengestä. Uis. Ai. Nyt tarvii kyllä kattoo tuota staminaa vähän, ettei vedä itteensä ihan piippu. Just a simple mistake. You can still be saved. Nyt pois täältä junaradalta. Tää oikein... Tuleeks juna? Tule nyt pois. Jaha, juna tulee. Mitä mun pitää tehdä? Twist your leg, you drunken bastard! Help! Saakeli! Hypätkää! Thank you, sir! Oh no, you don't! What the hell is wrong with you? What the hell is wrong with you? Throwing me off a bridge like there that! There was a goddamn train, you crazy bastard! Have I been bad again, Mr. Morgan? I'm sorry. I wish I was different. Let's get you home. Home? Yeah. That's a wonderful idea. I could have tea with Margaret. Margaret? Who's Margaret? But... Jaha. Kantohommiks menee. Hauska oloinen tyyppi kyllä. No niin, siihen vaan. Come on, boy. Hetkinen. Onks tää... What are you mumbling about now? Hevonen, onks tää se meidän päähevonen, Spesse? Missä mä saan katottuus? Et mistä? En mä ainakaan tosta nähny sitä. Close the drapes. Noniin, let's go vaan. Juttuja mukavia tässä matkan aikana. Mä sammuiksä? Kukaan pitkä putki tuolla kaverilla on nyt ollut? I told him.
Kelle sä kerroit jo mitä? Mä pystyn juttelemaan sille. Mitä? Mä pystyn kysyä kysymyksiä siltä. Ei kun älä. Älä nyt sano, että on hiljaa. Mukavaa, että sinun puhuu jotain. Amen. Amen. Mikäs tällä on tässä? Cornwallin vestesäiliö. Mitä ikinä siellä olikaan. Nyt ei sitten mitään villieläimiä taas. Hetkoni, mikäs tyyppi sä oot? En mä jää. Mä en todellakaan jää selvittää, kuka se oli. Olis me meidän leirillä? Oho! Mikä se... Miks sä huudat, hevonen? It's your horse. Mä jättää sen vaikka tähän. Oho. Mutta ehkä mä pistän sut sillä kunnolla tohon parkkiin. Oi. Tai et sä nyt ollut vieläkään kunnolla kyllä siinä, mutta ihan miten vaan. No niin, otapahan se sieltä. Mihin sä meet? Noin. Sinä mukaan nyt. Ja sitten viedään kaveri Peti. I was wondering when he'd show up. Bill. Porukka varmaan vähän kattelee sillä, että joo. Tavallista touhua. Pääsinkö mä vähän nopeemmin? En jaksa enää kantaa tätä kaveria. Sinne niin. Väivät. You better sleep your way to salvation, my friend. Oh, what happened? Just the usual. Poor bastard. Exactly. Well, thank you, Mr. Morgan. I'll keep an eye on him. He was lucky this time. Real lucky. Joo, todellakin. Eihän se meinannut jäädä kuin junan alle. Just saatiin se pelastettua siitä. Okei, siinä olisi ollut joku tommonen aikaraja, mutta voitettiin 2 peliä pokerissa. Se on aika hyvä. Hello, whoever you are. Onko mä tässä leirissä nyt lisää tehtäviä? Tuo olisi. Mikä? Company on activity. Tarkoittaa companies market on your map to join in. Mitä ikinä sekään tarkoittaa. Niin paljon juttuja, joita ei ymmärrä. Herr Morgan! Mr. Strauss. You busy, my friend? En kai. Why? I'll cut you in. Loanin. Already? You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you. Of course. Who are they? Let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mr. Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there. Badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch. And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk. It's legal work, Mr. Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor. And I'll make sure they see it in them terms. Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad for business. Okei, okay, tämä vaikuttaa nyt kyllä tehtävältä, jota mä en välttämättä lähde kuvaileen, vaan lähinnä semmoiselta, minkä voi tehdä sitten kuvausta ulkopuolella streamin kanssa. Mutta mene ja tiedä. Mitä sielläkin itketään? Kuinka pitkällä? Jos sä oot tuolla noin kaukana. Pitäisikö mun yksi nyt ottaa joku tommonen? Sitten miettii sitä, että kuus mä kuvaan noita jatkossa. Where am I gonna go?
Mennään paikan päällä ja katsotaan, mikä siellä on meininki. No mitäs täällä nyt itketään? Voinko mä jutella teille? Ah, okei, ne hiljeni heti, kun mä tulin tähän. Selvä. Ne ei kaipaa meikäläisen seuraa. Mut joo, mä ratsastan tonne paikan päälle ja katsotaan, mikä siellä on meininki, niin nähdään siellä sitten. Okei, no niin, täällä ollaan alueella. Oi hitto, tänne on laskeutunut nyt synkkyys. Mistäs me nyt tiedetään, kuka täällä on velkaa? Tekissä pitäis löytää. Ei ainakaan nyt heti tässä näy. Ja mua rupee vähän niinku pelottaa, kun täällä on näin pimeetä. Päässä nyt tossa mökissä sitten on. Käydäs kattomassa. Tää heppa siihen. Sitten lähden mihkään. Pääs mä koputtelemaan vaan tänne ihan rauhassa. Knock knock, Mr. Robe. No, przepraszam, co pan robi w moim domu? God damn it. English? You speak English? Me, Silesia. Yeah, good for you. Upper Silesia. I'm here for money. You borrow from a German man? Aha, German. Mein Herr, sprechen das this the Kaiserreich. I don't speak German neither. I'm here for money. Money that you borrowed from Leopold Strauss. Leopold Strauss. Yeah. So it's time to pay. Where is it? Well, no, have nothing. It's very bad winter. We've all had a bad winter, pal. Where is it? No. No. Nie. Anna nyt vaan rahat tänne, niin ei tarvi ruveta riehua. You remember where you're keeping that silver? Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze. Oh, still don't understand you. Oh, pakko se on kai vähän kovistella. God damn it, you have a debt to Herr Strauss. Pay up! Stop! Już nie mam siły! Już nie mam siły! Nie! Nie! Ei sieltä nyt oikein tunnu irtoavaa yhtään mitään. I have your things, okay? I have anything in here or out there? Yes. Sä menit siihen eteen, niin kun siellä on sun kallisarvoisemmat jutut ilmeisestikin. You must have come here with something. Very valuable, good. Not good yet. Joo, ei riitä. What you got behind there? Co, przepraszam, nie rozumiem. Move aside. Rusakom nie można ufać. Też tata löytyy. Oho. What do we have here? Moja obrączka, nie! Just keep quiet. Se voi ruveta kyllä riehumaan nyt, kun vietiin se sormus. Vai riittäisikö tää? Hetkonen. Ilmeisesti se ei vielä riittänyt. Tää on nyt vähän paha, kun meillä on... Selkä oli vähän niinku siihen päin. Käydään noissa huoneessa katsomassa. Etkä rupee nyt riahuun sitten mitään siinä. Don't even speak English. Täältä saattais löytyy jotakin. Ei vielä mitään. Okei, se oli tyhjää täynnä.
Kyllä yritäks me oikeesti vaan yksi sormus. Hei, tossa saattais olla jotain. Ei mitään. No täällähän on. Täällähän on ihan... No ei ollu mitään sielläkään. Mitä hittoa? Ei tällä kaverilla oikeesti on mitään. Oho! Mitä mä nyt painoin? Mitäs täällä huoneessa sitten? Jota, ei. Ei mitään. Mitä me niinku toivotaan täältä löytävämme, kun et kaverilla oikeesti oo mitään. Mä oon kaikki paikat jo kattonut. Voinko mä vaan lähteä pois täältä? Tässä oli vielä. Nie rób tego! I need! I must eat! Proszę! Kyllä sieltä löytyy. Okay. That should about cover things. Okei. Vähän ikävältähän tää nyt tuntuu kyllä, mutta velka on velka. Ei sille mitään mahda. Mitäs täällä näkyy taas tuossa minimapissa noita punaisia reunaviivoja. Onko tänne joku tulossa? Lähetään äkkiä pois täältä ennen kuin kukaan tulee. Tää on onneksi sen verran lähellä tota meidän leiriä ja mä osaan sinne nyt melkeinpä ulkoa, niin mä pistän waypointtia. Meidän leiri on tuolla jossa. Alright. No okei, jos noi on tommosia tosiaan noi tehtävät, niin mä kyllä vetelen noita ihan ilman kuvauksia sitten, niin ei oo sen arvoisia, että niitä nyt lähtis sen paremmin. Sen paremmin kuvailee. Hetkonen, mistäs mä pääsinkään ylös? Mä olin jo ihan luottavaisin mieltä ylämään sinne leirille osaa, mut nyt mä en ole enää ollenkaan varma. Mä ratsastan suoraan sitä karhuun päin, jonka me kohdattiin tossa joku kerta, niin pääsisinkö mä täältä? Täältäkin vaikuttais tutulta. Tai sitten ei. Hieman on kuumottavaa mennä täällä. Mitähän kaikkiin villieläimiä täällä voi tulla vasta. Susia on nähnyt. Karhun on nähnyt. Puuman on nähnyt. Päättää jotain lintujakin on. Mitä ne on, jos kotkia tai jotain sellaisia, jotka vois vetästä mut kylmäksi. Joo, hyvät naiset ja herrat, mähän on mennyt aivan väärään suuntaan. Sanoinko mä jotain siitä, että mä osaan sinne leirille? Jos sanoinkin niin, niin en tarkoittanut sitä. Jäniksiä voi tulla. Joo, jänikset on kyllä paha. Jos niihin törmää, niin ne puree sua suoraan nilkkaan ja tappaa sut ja sen jälkeen ne syö sut. Chattiin kirjoitettiin siis jäniksistä, kun mä juttelen karhuista ja susista ja puumista. Täältä lemmelsääri tulee. Pistele sut poske. No niin, käydään nyt palauttaa nää aarteet tolle. Kuka sen tehtävä nyt ikinä meille antoikaan? Ai meinaaks tää, että mun pitää donatea nää? Okei. Okay. Missä se donateboksi on tuolla? Mä sinne jotain jätin kuvausten ulkopuolella, mutta mulla ei ole vielä sekä selvinnyt oikein, että kuinka paljon se hyödyttää ja mitä. If all debts. No niin, pistetään ne sinne.
Nyt mä sain siitä osuuden kuitenkin itselleen. Just the legit pursa se camp upgrade. Setkone. Tämä. The front page of the legit shows recent contribution to the camp funds from all companies. Cross to next page to view camp upgrades. Saas mä valita, minkä mä otan. Hide info. Nee. Pitäisikö mun ottaa vaan tää muka? Mä haluun tän. Maksaaks nää jotain eri summia? Ota tää. Okei. Okay. Toivottavasti se oli hyvä. Nyt mä oon oppinut ton. Mä tarvii lähteä kehittämään. How did you get on, Herr Morgan? Called in on the small holder, Robo. Didn't even speak English. Good, very good. My pleasure. Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs. The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type. Thank you, Herr Morgan. There's no need to thank me. Like you said, it's a pleasure I'm after. He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense. Nonsense? Me? If he doesn't have the money, beat him. Well, I usually do. I know. I know. No, okei. Okay. Eli sieltä tuli seuraava kohde, mutta tosiaan mä luulen nyt, että noi ei ole sellaisia, mitä lähdetään kuvailemaan sen paremmin. Eli niitä mä teen sitten itekseen. Ja nyt mä taidan liittyä noitten seuraan kohta tuonne Notskille. Mutta sitä ennen, mulla on nokka tukossa. Niin mä haluan kiittää teitä seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys ja kommenttia. Ja liittykää myös Discordiin. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.